ensimmäisen kvartaalin liikevaihto oli alhainen, kuten ennustettiin, ja tästä johtuen myöskin liiketulos oli alhainen. Mikä oli hyvä kuitenkin, että meillä oli kvartaalissa selkeästi kannattavampia toimituksia kuin vuotta aikaisemmin ja saatiin tulos kuitenkin plussan puolelle. No, tämä oli luonnollisesti meillekin pettymys, lievä pettymys, ehkä myöskin ennustettavissa, koska viimeisen kvartaalin saadut tilaukset viime vuonna oli aika korkealla tasolla. Ja tämän vuoden alun aktiviteetti on ollut hyvällä tasolla, mutta tilausten kotiin saatti on jonkin verran viivästynyt pitkien neuvottelujen takia tai haasteellisten projektien takia. Näyttää kuitenkin, että tilanne on tässä pikkuhiljaa vilkastumassa myöskin ihan tilausten saamisen puoleen. Itse asiassa markkinatilanne on aika hyvä. Meillä on paljon neuvotteluita meneillään. Me ollaan saatu suhtkot hyvin myöskin niitä vietyä pitkälle ja toivon mukaan pian klousattuakin. Toisen kvartaalin osalta tilanne näyttää huomattavasti paremmalta kuin ensimmäisen kvartaalin osalta. Sekä tilauksien että toimitusten osalta luonnollisesti pystytään jo nyt ennustamaan aika hyvin kakkoskvartaalin liikevaihtoa ja tulosta, koska meidän toimitusajat laitteilla on kuitenkin sen verran pitkiä. No, sanotaan, että seuraavan kvartaalin, lähinnä tämän toisen kvartaalin aikana, olisi hyvä saada noin 30 miljoonan euron edestä tilauksia, joka antaa sitten meille sen hyvän varmuuden myöskin loppuvuoden toimituksista ja liikevaihdosta ja mukaan lukien myöskin liiketulos. Joo, tämän pilottilinjan kanssa on nyt edetty jo viimeiset 18 kuukautta eteenpäin jatkuvasti. Tilanne koko ajan kehittyy positiivisesti eteenpäin ja me ollaan siinä ihan aikataulussa, että käytännössä vuonna 18, loppupuolella 19 odotetaan jotain konkretiaa. Sen lisäksi meillä on aika monta muutakin projektia meneillään lisääntyvässä määrin koko ajan ja meidän pitää itse asiassa miettiä tarkkaan kaikki, että missä me ollaan, missä me voidaan olla mukana, missä meidän resurssit riittää ja mitä resursseja mahdollisesti tarvitaan lisää. Nämä on erittäin mielenkiintoisia projekteja ja niissä ollaan mielellään mukana ja päästään silloin aina tähän lasiteknologian ihan huippujen kanssa tekemisiin.